Jo yli 150 vuoden ajan olemme UPM-Kymillä tehneet töitä sekä tehtaiden että meitä ympäröivän yhteisön kasvun eteen. Kaikki saa alkunsa metsästä, niin paikalliset hankkeet, ympäristön ja ihmisten hyvinvointi kuin tavoitteemme luoda fossiilisista raaka-aineista riippumatonta tulevaisuutta. Tiedämme kaikki, kuinka rauhoittavaa metsässä kuljeskelu on, mutta tiesitkö, että täysin uusiutuvana raaka-aineena puu on monipuolinen ratkaisu kestävää kehitystä edistävien päivittäistuotteiden, kuten rakennusmateriaalien, paperin, energian ja jopa biopolttoaineiden ja kemikaalien kasvavaan tarpeeseen. Metsiä on hoidettava kestävän metsänhoidon periaatteiden mukaisesti, jotta suurin luonnonvaramme ja sen monimuotoisuus säilyy. Liiketoimintamme perustuu metsien jatkuvaan kasvuun ja uusiutumiseen sekä puun saatavuuteen pitkällä aikavälillä. Olemme sitoutuneet kestävään metsänhoitoon ja seuraamme puun alkuperää voidaksemme varmistaa, että puu on peräisin kestävästi hoidetuista metsistä ja laillisesti hankittua. UPM-Kymi on monipuolinen biometsäteollisuuden keskittymä, joka sijaitsee Kymijoen rannalla Kouvolassa. UPM-Kymin sellu- ja paperitehtaalla puu jalostetaan selluksi, hienopaperiksi ja bioenergiaksi. Kymin sellutehtaalla tuotetaan valkaistua koivu- ja havusellua. Sitä käytetään eri paperilaatuihin, pehmopapereihin ja pakkauskartonkeihin. Sellutuotannon tähteenä syntyy mäntyöljyä ja tärpättiä, jotka hyödynnetään biotalouden tuotteisiin. Tehdas on omavarainen lämpö- ja sähköenergian käyttäjä. Noin 90% Kymillä käytettävästä energiasta on tuotettu uusiutuvilla biopolttoaineilla. Paperitehtaalla valmistetaan päällystettyä ja päällystämätöntä hienopaperia 2 paperikoneella ja 1 päällystyskoneella. Paperin jalostukseen ja jälkikäsittelyyn kuuluvat toimistopapereiden ja isojen graafisten arkkien leikkauslinjat. Paperiamme käytetään aikakauslehtiin, mainontaan, kirjoihin, toimistopapereihin, kirjekuoriin ja tarrapapereihin. Uskomme painotuotteiden tulevaisuuteen ja vahvaan rinnakkaiseloon digitaalisen median kanssa. Henkilöstömme osaaminen ja halu pyrkiä parempaan tekevät meistä ainutlaatuisia. Huolehdimme siitä, että jokaisen UPM-läisen työympäristö on turvallinen ja avoin ja että työntekijöillä on mahdollisuus kehittyä. Tehtaillamme tuotetaan uusiutuvia ja vastuullisia ratkaisuja. Ympäristöstä huolehtiminen on keskeinen osa työtämme. Noudatamme tiukkoja päästörajoituksia ja parannamme ympäristösuorituskykyämme. Investoimme tulevaisuuteen. Me yhdessä olemme UPM.